Ensimmäisenä ohjelmassa maamme laulu. Yhteislauluna pyydän nousemaan ylös. Lisäkseni kapteeni Ville Birnes ja pianossa ja urussa taitava ammattilainen Andras Saapo. Olemme saaneet myös mukaan majuri Joni Pirisen Karjalan lennostosta, joka on tehnyt ison työn kirjoittaessaan runoja Mannerheimin ristin ritareista. Kuulemme tänään niistä hänen lausumana yhden ja toisen laulettuna. Minä olen tällä päivämäärällä ennakkotiedosta poiketen majuri Janne Isola. Vaatetuksesta huolimatta me virkapukuiset ollaan täällä täysin yksityishenkilöinä ja tilaisuus ei liity muuta kuin näiden puitteiden muodossa puolustusvoimiin. Mutta kuten yleinen palvelusohjesääntö sanoo, virassa olevat sotilaat käyttää itsenäisyyspäivänä julkisissa tilaisuuksissa virkapukua, niin siksi olemme näin. Käsiohjelmasta sen verran, että siihen on tullut pieni muutos. Suomalainen rukous siirtyy pykälän ylöspäin, mutta muuten stemmaan. Ja käsiohjelman myynnistä saatava tuotto lahjoitetaan veteraanivastuu ry:n kautta maakunnan alueella tapahtuvaan veteraanityöhön. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa. Tänä aamuna
Kuinka tahtoi paha miksi, kuinka...
tiedäthän Veikko mun vierelläin, mikä retkemme tänne toi. Ilon mielin me riensimme sinne päin, missä yhteinen kutsu soi. Tapa tuttu jo tatojen, nyt on hoidossa poikasten. Kun on vaaralle alttiina syntymämaa, koti askaret jäädä saa. Tapa tuttu jo tatojen, nyt on hoidossa poikasten. Kun on vaaralle alttiina syntymämaa, koti askaret lieneekin aarteita Suomessa, toki Kallehin on vapaus. Täällä on suorana seistä ja kaatua, joka miehellä oikeus. Siiste lapset ja vanhukset, ja te äidit ja morsiammet, niin kauan teillä on suojattu lies, kun on pystyssä lapset ja vanhukset, ja te äidit ja morsiammet, niin kauan teillä on suojattu lies, kun on pystyssä yksikin mies. Ei rintamme heltyä saata, sota huutomme hurmaten maalle soi, vikat kovikaa heitansa. Ei ennen uhkamme luopua voi, kun vakaus Suomen kansa. Ei ennen uhkamme luopua voi, kun vakaus Suomen kansa. Me jääkärit uskoimme yhä, oli
Juhlapäivän yleisö, kiitoksia Janne ja Ville, että olette järjestäneet Jyväskylään tällaisen tilaisuuden, jossa saan itsekin olla läsnä. On mukava nähdä paljon tuttuja siellä kirkon penkissä ja
On ihan mukava nähdä tuo oma nimi siellä tuota, ohjelmassakin. Kivi, Runeberg ja Pirinen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ollaan tässä tänään jo yhden kerran todettu. Tämä tarina, jonka teille nyt kerron, kertoo yhdestä Laaksosta. Mannerheim ristiritari, viimeinen sellainen, numero 191, Viljo Laakso. Tämä tarina on isäkissa. Kun maalle syntyy pälkäneellä, niin voiko muuta odottaa? Ympäristöllä terveellä Suomen kohtaloon vaikutetaan. Viljo on jääkäri Suomen, silloin Saksaan suunnataan. Kun tahdotaan uusi huomen, saada aikaan Pohjolaan. Ritareista viimeinen, Viljo Laakso taistellen, läpi sodan ja kaikkensa antaa. Niin Viljo Laakso on ritari viimeinen. Viiden sodan veteraani on mies totta tosiaan. Sotilaana ensipiirrot Riian lahti nähdessään. Sieltä lähti Suomen suuntaan vapaussotaa valmistelemaan. Marraskuussa 17 Tolmansgrundille saavutaan. Laihialla aseet riisuntuu, Vöyrissä sota kouliintuu. Vaasan rykmentissä nyt lähtee sotaa kotimaiseen, suomalaiseen, itsenäistä. Sisällissota, vapaussota, veljessota se on. Näin alkaa taru hänen Suomen, sorta valaan töihin mennessään. Päällikkö rajavartioiden suojeluskuntauran nähdessään. Sitten on aika taisteluiden, Suomea lähtee puolustamaan. Siellä summan rintamalla isä kissana hänet tunnetaan. Edestä johti joukkojaan, tuhosi yksin hän myös vauvoja. Tällä tavoin loi uskon miehiin, niin isä kissa, taas asemissa, siellä hän joukkoineen on. Niin isä kissa, kuin pennut paniikissa, sotamiehet välillä on. Tuo legenda jo talvisodan myös myöhemmin mainitaan. Mä Viljoa kunnioitan, kuin sotamiehet aikanaan. Niin joukkonsa kärjessä lähti myös sotaan seuraavaan. Se sota loppui hällä alkuun, kun Simo Novossa astuu miinaan. Siitä silti tokenee hän, rintamalle toivoi pääsevän. Tähän kutsuun saa vastauksen. Niin Viljo Laakso, taas rintamalla hän on. Laatokan pohjoispuolella tosi sotaukseeria tarvittiin. Sinne mies puujalkoinensa eturiviin kelpuutettiin. Tuon rykmentin kaikki tuntee, tarinan näkee vuosittain. Tuntemattoman se tekee. Tunnetuksi näin ajoittain. Ukkorykmentin komentaja on koko kuva Viljo Laakso. Sieltä vielä rykmentin johtaa. Nyt Lapin sotaan, vielä Lapin sotaan. Niin, sinne mentävä on. Pohjois-Suomen sotaretki, uusi taru totta tosiaan. Ja sen kärkirykmentti on se, jota hän komentaa. Lähtö yli Torniolta, vasta rintaa murtaassaan. Aina Palojoen suulle, saksalaiset kun vastustaa. Laakson Viljon ansiota on, pelastuminen ylimuonion. Kihlan Ninkin tuholta pelastaa, myös Sieppijärvi, Kangasjärvi pelastettu on. Laaksoa oli esitetty ritariksi jo aiemmin, 18 oli muuta saanut jo sen ristin. Aiempi esitys on tehty talvisodan näytöistä. Laakson risti on viimeinen. Lapin sodasta eletystä. Rohkeasti yhä edelleen nähdään hänen sillä taistelleen. Amfibiovaunuilla hyökänneen, esimerkillä johti, voittoa kohti, mies tuo puujalkainen. Sain mä kirjeen sodan aikaisen, sen kirjoitti tuo mies puujalkainen. Kertoo siinä hän haavoittumisestaan, huolissaan on palaamisestaan. Kerran nähdään vielä uudelleen, päättää kirjeen terveisiin hän pojilleen. Nyt mun vuoro pojille on puolestaan kertoa tätä viimeisen ritarin tarinaa. Tämä on Mannerheim-risti viimeinen, jälkeen noiden Suomen sotien. Rivittua jääkäristä alkava, lopuksi on jääkärin palaava. Laakuksesta alkavaan tarinaan monta lukua mä kirjoittaa saan. Viittaan kansallisrunoilijaan, joka Vänrikin tarinat kirjoittaa. On siitä Vänrikistä tullut kapteeni,
joka tarinat nää joskus aloitti. Ja kun sota jälleen tulee Eurooppaan, hänet majurina nähdä saa. Ritaarit hän saa taistelemaan puolesta itsenäisen isänmaan. Sitä Runeberg saanut tehdä ei, silloin ei oli vielä selvästi niin. Nyt itsenäiset päätökset tehdä saa Suomi-neito ihan ensimmäistä kertaa. Kiitos kuuluu monelle, kiitos on ritarien. Minä olen Laakso, ritari viimein. Seuraavaksi, jos jollain on nenäliina, niin pyytäisin antamaan yhden minulle ja toivotan entisen kapteenin tämän päivän majurin tänne eteen. Ole hyvä, Janne. Tietääkään.
tosiaan kiitän jo kaikkia osallistujia. Oli mukava, että pääsitte meidän kanssa tänne. Ja nyt kun Andras jalottelee tuonne ylös, hän siis soittaa Finlandia kokonaan. Ja me saadaan yhtyä siihen hymniosuuteen sitten siellä loppupuolella. Me yritetään Villen kanssa tulla tähän eteen oikeaan aikaan. Ja jos osaatte jotakin toista stemmaa kuin melodiaa, niin antaa paukkua. Ainakin Iiro ja kaikki muutkin. Ja sen... Se ei ollut päällä, mutta toivottavasti olisi jotakin kuulunut. Finlandian myötä sitten toivotan kaikille turvallista kotimatkaa ja hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa.
Kiitoksia.